Joo, eli maanantai MIFK-peli, niin se on tosi iso matsi meille, että taulukossa olla MIFKin kanssa ihan siinä samoilla sijoilla ja nyt tulokset on mennyt niin, että tuosta maanantai-matsista ottamalla hyvä tulos, niin me näyttää oikein hyvältä. Tietysti MIFK on kova joukkue, että he on saanut nyt viime peliin takaisin ja heidän tämän ykköstähden Petteri Forsseli, joka pystyy henkilökohtaisen osaamisella tuottamaan meidän paljon ongelmia, mutta mä uskon, että kotoa me ollaan oltu tosi hyvin tällä kaudella ja mä toivon, että me jatketaan sitä. Ja tietysti meidän pitää nyt vähän miettiä Forsselin mukaantulon myötä, että varmasti puolustuspeliin niin se vaikuttaa meillä tietyllä tapaa, että hänelle ei saa antaa tilaa, mutta ehkä saattaa olla, että MIFK:n selustalla löytyy enemmän aukkoja tilaa, koska hän on kuitenkin semmoinen, että hän menee kentällä siellä sun täällä, niin mä uskon, että me löydetään sieltä sitten aukot. Ja MIFK on kotona joutunut tyytymään 0-0, anteeksi, joo, taisi päättyä, ja mitä katoin matsi, niin MIFK myllytti sitä tosi paljon. Ilveksen maalivahti piti numerot 0-0, että siinä MIFK on kova joukkue ja ei missään nimessä saada aliarvioida heitä, mutta että toivottavasti tulee paljon ihmisiä niin kuin klubimatsissa katsomaan ja peli ja tulos on samanlainen, niin siitä tulee hieno maanantai meille.